Valaistus on meillä suurin sähkösyöppö. Mietin, miten sähköä saisi säästettyä. Sijoitanko ledeihin vai aurinkosähköjärjestelmään? Koska valaistus on vielä toimiva, päädyin aurinkosähköön. Merkittävä sysäys oli ELY-keskukselta saatu energiatuki. Viranomaiset auttoivat ja hakeminen sujui nopeasti. Päätös oli pöydällä melkein viikossa. Oma tavarantoimittaja Kauko on palvellut hienosti ja antanut samalla koulutusta asentajakumppanillemme. Olen itsekin toiminut asennustöissä apumiehenä. Kun on itse tehnyt jotain omin käsin, osaa neuvoa rakentamisessa myös asiakasta. Aurinkosähkö sopii hyvin päivittäistavarakauppaan, jossa kulutus on suurinta juuri päiväsaikaan. Yöksi valot ja koneet ajetaan alas. Yrityksille investointi on erittäin kannattavaa. Kohteen aurinkojärjestelmään saa tukea 25%, tuki on helposti haettavissa ja päätös tulee nopeasti. Kun lasketaan poistot ja alvivähennykset, maksettavaa jää noin 1/3. Tässäkin tapauksessa takaisinmaksuaika on noin 8-10 vuotta. Hiilijalanjälkeään pienentämällä yritys toimii vastuullisesti ja näyttää esimerkkiä kuluttajille. Meillä järjestelmä on mitoitettu niin, että noin puolet energiatarpeesta saadaan auringosta. Yhtään ei mene hukkaa, vaikka valaistus vaihdettaisiin energiatehokkaammaksi. Suosittelen ehdottomasti muillekin kauppiaille ja yrittäjille.